Huomenta. Nyt on saavutettu aika lailla itäisin piste, mihin me täällä Floresin saarella tuun menemään. Nimittäin Monin vuoristokaupunki. Tämä on sellainen pienkaupunki, missä on muutamat ravintolat ja hostellit, missä saa yöpyä. Tämä paikka on tunnettu Kelimutu kraaterijärvistä. Kelimutulle kiivetään huomenna. Eilen matkalla tänne Moniin ja pysähyin parille rannalle. Oli Black Sand Beach, sellainen ihana, täysin mustaa hiekkaa oleva ranta. Ja sitten Blue Stone Beach, missä oli tällaisia vihreän turkoosin sinertäviä kivi. Molemmat oli aika erikoisia rantoja. Ne on muokkaantunut tulivuorten vaikutuksesta. Nyt mennään katsomaan Coca Beach. Sitä sanotaan, että se on Floresin pääsaaren kaunein ranta. Tervetuloa mukaan seikkailuun. Tulin tähän aamupalalle ennen kuin lähden ajelemaan sinne beachille päin. Sinne on noin 1,5 tunnin skootterimatka. Nyt on vähän uhkaavan näköinen taivas, se on tollanen ihan harmaa. Mutta toisaalta sitten se on usein aamuna ollut. Tai aamuisin se on monesti silleen, että se on harmaana ja sitten se 10-11 aikaa alkaa aukenemaan. Säätiedotuksia täällä on ihan mahdoton luottaa ja no nyt mulla ei ole nettiäkään tosi, että olisi voinut katsoa. Mutta se on näyttänyt joka päivälle melkein sellaista täystummaa pilveä ja salamointia ja ukkosta ja sadetta. Mutta kuitenkin sanotaan, että 80% ajasta on aurinko paistanut ja ollut hyvät kelit. Se ei auta kuin luottaa. Mennä vaan sinne rannalle ja luottaa, että tuo aurinko alkaa paistaa. Tässä on aika pitkälti tällä mun perusaamupala. Jonkun näköinen munakas, siihen kylkee leipä ja sitten banaanismoothie. Tämä koko setti oli 3,5 euroa. Aika hurja ratkaisu tehty tässä valkosipulileivässä. Tässä kusitauon silmää näkyy noita rakennettuja portaita niinku tonne palmoihin. Tolleen ne kiipeää sinne. Olisi aika hurjaa lähteä tosta eka kiipeää sit matsetella hakkaa koloja ylös. Tämä on kumminkin 10 metriä. No, mie vieläkään varma, että miten se menee, kun nuorempaa ja koko ikänsä luuli, että kookospuun ne hedelmät tai mitkä ne nyt onkaan, niin ne on sellaisia ruskeita karvasia. Mutta täällähän ne kaikki on niitä sellaisia niinku vihreät sileet, mitä miekin on juonut. Nyt on rantaa näkyvissä. Tuo oli hyvä, tänne tuli päätieltä sellainen 2 kilometrin hiekkatie, niin siinä oli ekas päädys oli 10 000 maksu yhdestä skootterista. Ja sitten kun tänne saapui, niin oli toinen 10 000 maksu. Mutta se puhutaan eurosta, reilusta eurosta, niin ei nyt ihan hirveässä harmi tuota jaksa valittaa. On kyllä hieno ranta. Eikä ketään muuta. Nyt ei pysty kyllä valittamaan ihan hirveästi. Eten mikään täydellinen on, mutta kiva, täällä on päivä viettää varmaan. Tässä on vielä niinku toinen puoli, että on periaatteessa kaksiosainen tää ranta. Ja oi. Tää on vielä ehkä komeempi. Aika hauska, nämä molemmat on melkein identtisiä tällaisia pieniä lahtia niinku. Välissä on tollanen kallio. On tää nyt aika spesiaali kyllä. Mun pitää selvittää, mitä se koka meinaa, mut mä olisin antanut kyllä nimeksi Twin Peaks. On nimittäin ihan melkein identtiset nämä kaksi poukama. Joo, hyvin pystyy uijakin tossa, että ihan täydellinen hiekkapohja, ei mitään valittamista. Kiva tos isossa alkos vähän pyörii. Tää ranta saa arvosanaksi 8,8. Reilust menee kärkeen, että toinen sisarus 8 ja tää sisarus 8 ja sit kun ne yhdistää voimansa, niin 8,8. Ja kun näitä rantoja arvioin, niin ei mulla täällä mitään Excel-taulukkoa mukana.
se on ihan vaan fiiliksen mukaan se numero tulee, mutta sit mä kävin funtsailemaan, että kyllä se fiilis jostain koostuu. Mä löysin kaksi tärkeää juttua. Rannan ulkonäkö ja sitten ihmisen jälki. Ja se ulkonäkökin se koostuu siitä meren väristä. Et ideaalihan on tietysti sellainen turkoosi, läpinäkyvä, se minkä mainosesitteissä tulee aina vastaan. Hiekassa kyllä se melkein mitä hohkaavamman valkoinen ja hienojakoisempi se hiekka on, että siellä ei ole mitään suurempia kiviä tai sattumia mukaan, niin sitä parempi. Kolmantena sitten se rannan tausta, että onko se joku kallio vai alkaako siitä kaupunki vai joku viidakko. Et kyllä mun lemppari on, jos siinä palmuja on. Ja sitten se ihmisen jälki, että onko kuinka paljon rannalle ihmisen rakennuksia ja bisneksiä ja ylipäätänsä muita ihmisiä. Se vaikuttaa paljon kans siihen tunnelmaan. Ja noista sitten tulee sellainen joku fiilis tonne sisimpään ja sit se heitetään ilmoille. Tän rannalla on yksi ravintola, mistä sai ainoastaan riisiä, kasviksia ja kananmunia. Se nyt on ihan hyvä tähän nälkään. Ja tää oli 4 euron setti. Otin ekstra isot riisit ja noin härpäkkeet. Ja näköjään tuotiin kalaakin pöytään. Tää tuli ihan yllärinä. Joo, eiköhän se nyt ala rantailut riittää. Ja muutaman tunnin tuossa maannut ja kyllä tuo on aika armoton tuo aurinko. Vaikka on vähän pilviä kiessä, niin kyllä se aika polttavasti sieltä tulee. Vielä on se 1,5 tuntia kotikylääkin, niin siinäkin on sellainen ekstra pahto. Nyt on palattu kotipesään. Yritin etsiä, että jos jostain wifi löytyisi, mutta ei täällä vuoristossa oikein vissiin missään. Kävin kuitenkin paikalliset kyseleissä ja selvisi, että kannattaa huomenna herää 4 aikaa ja lähteä sinne Kilimutu tulivuoren huipulle päin. Siinä pääsee onneksi aika hyvin skootterille. Ei tarvi mitään pitkää patikointia, mutta se huomenna. Oh yeah. Sitten tulivuoren huipulla. Tää onkin aika jännä tehdä tälleen päin, että pimeässä tullaan ja sitten aamu kun valkenee, niin se paljastaa mitä tuolla on. Se pitäisi olla siis sellaiset 3 niin kuin kraaterijärveä, jotka on jokainen vähän eri värityksiä. Mä tulin skootterilla tänne sellaiset 1,5 tuntia koko ajan ylöspäin, että nyt ollaan oikeastaan aika korkealla ja sitten löysin jonkunnäköisen polun, mitä vielä pitäisi 30 minsaa mennä ja sitten löytää sinne huipulle. Tää on aika jännittävä tällainen viidakko tuntuu ympärillä ja ollaan korkealla ja tähdet loistaa tosi kirkkaan. Nyt on saavuttu huipulle, tuossa eessä on aukeaa ensimmäinen kraateri. Sinne ei näe yhtään mitään. Nyt vaan odotellaan, että aurinko nousee ja paljastaa, että mitä tuolta alhaalta löytyy. Nyt alkaa aurinko nousee pikkuhiljaa näkee tämän. Tässä näkee 2 kraateria samalla. Kyllä sen ihan selvästi huomaa, että toinen on ihan vihreä ja toinen sininen. Aivan uskomaton paikka. Ei tuu äkkiseltään mieleen. Ei vittu. Auimaa. Ei tuu äkkiseltään mieleen mitään paikkaa, mikä olisi ollut näin vaikuttava. Tuot kattilasta nousee sellainen sulfuurin tuoksu. Mie en oo ihan sata varma aikoinaan ollut, että miltä se tuoksuu, mut nyt mie oon kyllä ihan varma, että sen tunnistaa vastaisuudessakin. Noitten järvien pinta saattaa heitellä 10 metreillä ylös alas ja tosiaan niiden väri on ollut aikoinaan jopa valkoinen, ihan musta, tumman punainen ja kaikkea siitä väliltä. Siihen vaikuttaa, että kuinka paljon sinne sulfuuria ja rautaa sun muita alkuaineet ja aineet menee sekaisin sekä että minkälainen mikrobikanta siellä on. Ja sitten miten ne vai taittaa sitä valoa. Outoa ajatella, että miten toi 20 tuollaista ihan viereistä järveä, niin miten ne on niinku ihan eri värisiä. Kevin funtsalle, että mikä voisi olla sellainen paikka, mikä olisi aiheuttanut tällaisen vau-elämyksen. Niin Kambodžassa on Angkor Watin temppeli. Se oli sellainen, että ei sitäkään fiilistä ja
näkyy unohe ihan saman tien. Mutta se oli sitten niinku ihmisen tekemä, että tää on ihan luonnon järkkäämä show. Siellä on sitten tuo kolmas järvi, että se on enemmän tuollaan perinteinen järven värinen. Tää alkaa olemaan sen verran paljon sulfuria hengitellyt, että alkaa tuntua jo vähän kurkussakin. Se on siinä uskaltaako hyppää enää skootterin selkääkään. Tää oli kyllä tän reissun se kruunun jalokivi. Tää oli hienoa, että tää oli niinku periaatteessa viimeinen tän Floresin saaren. Tänne matkasin sen kaikista pisimmän matka ja sitten tällainen helmi löytyi täältä niinku lopusta. Siellä olisi vielä, kun taaksepäin palataan lähtöpisteeseen, niin Labuan Bajossa Komodon saarten kiertely. Se on vähän, että viitinkö me tuhlaa parin kolmen päivän budjettia siihen, että me menen katsomaan niitä Komodo-liskoja. Se on kuulemma sellainen kolmen vartin reissu ja yleensä siellä näet kaksi ensimmäistä liskoa siinä heti reissun alussa. Ne on jonkun niinku rakennuksien alla ja näyttää siltä just, että ne on huumattu siihen paikoilleen. Se on vähän sama juttu, kun menis kalaa ja kalaopas tulisi laittaa lohen sun koukkuun. Et en mä tiedä, siinä ei kyllä ihan hirveästi ole järkeä. Nyt on saavuttu Floresin kotkaa, eli satamakaupunki Labuan Bajo. Perse on puutunut ja käsivarret palannut, mutta nyt on skootteri vihdoin saatu palautettua. Ja tänään on käynyt hieronnas ja syönny hyvin ja paljon. Erityinen maininta sille kalatorille. Sieltä kävin hakemaan noita katkarapuja, jättiläiskatkarapuja. 20 kipaletta oli 5 euroa, tuplariisi ja kasvikset päällä. Nyt alkaisi olemaan Floresin saaren seikkailu takanpäin. Ja pakko sanoa, että on sellainen aika epätodellinen fiilis. Että tuntuu, että viimeiset 2 viikkoa olisi kuin jotain untavaa. Niin paljon on kerennyt kaikkea tapahtuu ja kokee ja näkee. Ja ensimmäiset 3 asiaa, mitkä tulee mieleen, on se riisiviljelijöiden vierailu ja sitten ne kuumat lähteet. Se oli kiva päivä. Ja sitten kolmanten Kelimutun tulivuoren vierailu. Et se oli kyllä ihan sellainen kruunu tämän reissun päällä. Mutta on pari reppureissaajan syntiä ihan langennut. Et ensimmäiseksi on tullut vähän liikaa rampattu. Et liian nopea koittanut nähdä mahdollisimman paljon. Toki nyt on nähnyt mahdollisimman paljon, mutta kyllä sen tässä loppupätkässä viimeiset pari päivää tuntee, että se matkustus kyllä niin kuin tuntuu rasituksen mielessä kehos. Että. Ja sitten toinen synti on tuhlaaminen. On vähän laittanut rahaa sellaisiin asioihin, mihin ei olisi ehkä tarvinnut laittaa. Syönyt vähän liian prameesti. Se on nimittäin tuo riisi, kasvikset ja kananmunat, niin siinä on aika sellainen toimiva. Ei sit paljon niinku enempää tarvi, sitten kun se ruoka on siinä naaman ees ja se on syötynä. Et on mennyt koittaa etsiä jotain vähän hienoja ja spesiaalimpia juttuja, mutta ei ole ollut hyvin. Mutta noita kahta juttua lähden hoitamaan Balin saarelle seuraavaksi. Mulla on taktiikkana, että menen yhteen tiettyyn kaupunkiin. Otan sinne 2 viikoksi jonkunnäköisen kämpän ja on siinä samassa kämpässä sitten ihan rauhassa. Teen vaan siinä sellaisia päiväreissuja ja pienempiä seikkailuja sit ympäri saarta. Jos haluat pysyä matkassa mukaan, niin laita tilaukseen kanava.